Moi, mä oon Pihla, mä oon tän ryhmän Mafuyu Asahina ja mun ensimmäinen Hear Me Out on tämä. Kerro mikä se on. Olaf. Se on seksikäs Olaf. Lopeta! Moi, mä oon Vixen ja mä oon tän ryhmän Kakaminerin ja mun eka Hear Me Out on Alice in Borderland. Alice Borderland. Huomenta, mä oon Omena-ryhmän Kakemina Leen ja mun eka Hear Me Out on Gwen Total Drama Islandista. Miten mä saan sen tohon? Laita tunga siinä. Hei, mä oon Koi, mä oon tän ryhmän Kanada ja mun ensimmäinen Hear Me Out on meidän ryhmän Misuki Kerttu. Mä en saa sitä tähän! Okei, mun seuraava Hear Me Out on vähän... Se on... Kattokaa sen käsiä. Ja sillä ei ole päätä, niin se ei voi puhua. Anteeksi! Paras mies! Okei, moi, mä oon Vixen taas ja mun seuraava Hear Me Out on Hyunju Squid Gameista. No, musta kalapeli. Mun seuraava Hear Me Out on Hichiriko Kanei Romantic Killerista. Mun seuraava Hear Me Out on tämä fan art Akita Shinonomesta. Koska se on... Te ette ette ikinä arvaamaan, mikä tää seuraava voisi olla. Se on meidän liideri. Te näette sen pian. Moi, mä oon taas Vixen ja mun seuraava Hear Me Out on X-Lovista Hyun. No te homopojat. Oikeesti mä en suututa tänne. Mä katson, että se on joku Oikeesti! Ai. Kai se oli Felix. Mun seuraava Hear Me Out on Adagio Dazzle My Little Ponysta. Miksi mä sen tohon? Mun kolmas Hear Me Out on Shiho Hinomari 2026 uusi vuosi Gachasta. Minulla on kuka muuta kuin Cole. Onkohan tää varmaan sitä Ninja Cole. Onko se nyt joku Lego-leffa juttu? Mä en oo kattonut, mut se on hyvä näköinen. Moi Twins, mun seuraava Hold Me Back, Hold Me Back. Vanessa FNAF 2 leffasta. Vittu, mene sinne. Mun seuraava Hear Me Out on Tomura Shigaraki My Hero Academista ja spesifikally tää alkupään Tomura Shigaraki. Nyt! Mun, Ei sillä on käsiä! mun vittu, mun seuraava Hear Me Out on Cat's Eye. No niin, wrap it Kaikki jäsenet! Lopeta! Mitä? Varikin, Megan ja Lara. Wrap it up. Siinä kakussa. Okei, mun viimeinen Hear Me Out on... Rock. Se on mun Pookie, Mistä Baby se Boy. on? Tää ei mahu minne. Ei se mahu minnekään. Se menee tohon reunalle. Joo. Jes, se menee siihen. Miksi tää on tässä? Mun seuraava Hear Me Out on... Sun viimeinen. Ja mun viimeinen Hear Me Out on Alex sarjasta Orange is the New Black. Ja mun viimeinen Hear Me Out on Doma Demon Slayerista. Missä tää on? No se demonihakkajat. Hei, se on demoni ja se syö Mun viimeinen Hear Me Out on Nessa Vitun Barrett. No niin, tulkaa tänne. No niin, se oli meidän Hear Me Out cake. Nähdään ensi vuonna. Miksi me tehdään jotakin tolla?